Very good morning, Wednesday morning from Finland. Oikein hyvää, ihanaa keskiviikkoaamua kaikille. And welcome into our triangle work meditation. Ja tervetuloa meidän kolmiotyöskentelyn mietiskelyyn. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. We have been reading and studying about higher triangles, which is formed by Mahachohan, Manu and Moria. Olemme lukeneet korkeammasta kolmiosta, jonka muodostaa Mahachohan, Manu ja Moria. And now we will end this triangle by reading the last things about Master Moria. And this is very interesting because this is telling about also the work at the moment which is taken for the preparation and how many masters are involved and also what devas are involved. Ja tämä on mielenkiintoinen jakso, joka lopettaa sitten mestari Morian osuuden, jossa käsittelemme myös muita mestareita, jotka ovat valmistelutyössä mukana ja myöskin ne enkelit, jotka ovat valmistelutyössä mukana. So we go, and this is again coming from the externalization of the hierarchy, and there are combined from different pages, so there is from the page 16 and 505. Nämä tulee hierarkian jälleen tuleminen tai ilmaantuminen kirjasta eri sivulta 16 ja 505. Certain of the masters have the work under their control, and through their groups disciples are already actively engaged in the work of preparation. Tietyt mestarit valvovat työtä ja oppilasryhmiensä kautta ovat jo aktiivisesti sitoutuneet valmistelutyöhön. The Master Moria, the Master Kutumi and the Master Jesus are the three working at this time in closest cooperation with the Christ. With them work also the Master Hilarion and he whom you call the Master DK. Heidän kanssaan työskentelee myöskin mestari Hilarion ja hän, jota nimitätte mestari DK:ksi. And another master who is especially linked with the work of preparation in the sacred land of India. Ja eräs toinen mestari, joka on erityisesti edistynyt valmistelutyöhön pyhässä Intian maassa. Also one of the English masters is also exceptionally active, and the master in America is laying his plans towards an active participation in the work. Eräs englantilaisista mestareista on myös poikkeuksellisen aktiivinen ja mestari Amerikassa tekee suunnitelmia aktiivisesti osallistumiseensa työhön. These concentrated workers form a nucleus around the Christ and direct much of the preparatory work. Nämä vihkiytyneet työntekijät muodostavat ytimen Kristuksen ympärille ja ohjaavat paljon valmistelutyötä. And then we will also study another high triangle which is formed around the Christ by the three of the great ones, the Buddha, the peace, the spiritual peace, and the avatar of synthesis. Ja sitten myöhemmin luemme myös siitä suuremmasta kolmiosta, joka muodostuu Kristuksen ympärille synteesin avatarasta Buddhan ja rauhan hengen välillä. It is not possible me to tell you the lines of their activity. I can but give you evidence which may later be demonstrated as true. Minun ei ole mahdollista kertoa teille heidän aktiivisuutensa muotoja, voin vain antaa todisteen, joka myöhemmin voidaan osoittaa todeksi. These masters are definitely preparing themselves for the task of outer activity and are intensifying their work on the astral plane. Nämä mestarit ovat todella valmistautumassa ulkoiseen aktiivisuuden työhön ja ovat tiivistämässä työtään astraalitasolla.
To this fact can be traced the interest people are now showing in occultism and in the work of the masters. Tästä tosiasiasta johtuu ihmisten osoittama kiinnostus okkultismiin ja mestareiden työhön. More and more people are becoming sensitive to and conscious of their presence, and more are finding their way into the groups of disciples. Yhä enemmän ihmisiä tulee sensitiiviseksi ja tietoiseksi heidän läsnäolostaan, ja yhä useammat löytävät tiensä oppilasryhmiin. The Master Moria is at this time acting as the inspirer of the great national executives throughout the world. Mestari Moria toimii tänä aikana kaikkien suurten kansallisten toimien panevien elimien inspiroijana kaikkialla maailmassa. In those whose ideals coincide not with yours are being wielded into the world plan. Jopa nekin, joiden ihanteet eivät ole yhtä pitävät teidän ihanteidenne kanssa, kiinnitetään mukaan maailman suunnitelmaan. And much of the immediate work is organizing the individual nations and wielding them into an homogeneous whole. Ja suuri osa heidän välittämättömästä työstään on yksittäisten kansakuntien organisoitumista ja niiden liittämistä homogeeniseen kokonaisuuteen. Preparatory to their entrance into the great international thought form, ennen kuin ne pystyvät astumaan sisään suureen kansainväliseen ajatusmuotoon. All who work with far vision, kaikki jotka työskentelevät kaukaisen vision puolesta. And all who hold before any seething and bewildered nation an ideal for the whole. Ja kaikki, jotka pitävät jonkun sekasortoisen ja hämmentyneessä tilassa olevan kansakunnan edessä ihannetta kokonaisuudesta. They are under his wide inspiration. He kaikki ovat hänen suuren inspiraationsa alaisia. Internationalism is the aim of his endeavor. Kansainvälisyys on tavoite, johon hän pyrkii. With him works the great angels and devas of the spiritual plane, referred to the treatise on cosmic fire as the Lord Agni. Hänen kanssaan työskentelee suuri henkisen tason enkeli tai deva, johon viitataan kirjassa The Treatise on Cosmic Fire, Herra Agnina. He seeks to touch with the hidden spiritual fire the head centers of all intuitive statesmen. Hän pyrkii koskettamaan kaikkien intuitiivisten valtiomiesten pääkeskuksia salaisella henkisellä tulella. Three great groups of angels, the gold, the flame-colored and the white and gold. 3 enkeliryhmää, kultainen, liekinvärinen ja kullanvalkoinen. Work on mental levels with those lesser angels or devas who vitalize thought forms. Työskentelevät mentaalitasolla niiden pienempien enkeleiden taikka devojen kanssa, jotka vitalisoivat ajatusmuotoja. And who keep alive the thoughts of the guides of the race for the benefit of humanity, ja jotka pitävät elävänä rodun ohjaajien ajatuksia ihmiskunnan parhaasta. On the physical plane, the initiates and the disciples working in the ashram of the Master Moria are primarily occupied with the expression of synthesis in the world of politics and of government. Fyysisellä tasolla mestari Morian ashramissa työskentelevät vihityt ja oppilaat ovat ensisijaisesti tekemisissä politiikan ja hallinnon maailmassa ilmenevän synteesin kanssa. And with offsetting wrong approaches to synthesis, seeking to preserve freedom in unity, ja korjaamassa väärää lähestymistä synteesiin, yrittäen säilyttää vapauden yhtenäisyydessä. It is a subjective synthesis for which they work, ja työskentelevät subjektiivisen synteesin puolesta. A synthesis which will express itself in an outer differentiation, synteesin, joka ilmentää itsensä ulkoisena eriytymisenä taikka erilaisuutena.
This synthesis will define the many aspects of the essential, basic unity which working out under the stimulation of the energy of synthesis. Tämä synteesi määrittää monet aspektit olennaisesti perusyksyydesta, joka toimien synteesin energian stimulaation vaikutuksella will bring about eventual peace and understanding on earth, ja saa aikaan lopullisen rauhan ja ymmärtämyksen maan päällä. A peace which will preserve individual and national cultures, but which will subordinate them to the good of the whole of humanity. Rauhan, joka säilyttää yksilölliset kansalliset kulttuurit, mutta joka alistaa ne koko ihmiskunnan hyväksi. In this particular, though relatively short cycle, my ashram is in a key position. Tänä erityisenä, mutta suhteellisen lyhyenä kautena minun ashramini on avainasemassa. It is closely linked to the first ray ashram of the Master Moria through the work of men of goodwill. Se on läheisesti yhteydessä mestari Morian ensimmäisen säteen ashramiin hyvän tahdon ihmisten työn kautta. And through all goodwill movements in the world at this time, ja kaikkien maailman tämän ajan hyvän tahdon liikkeiden kautta. Goodwill is essentially an expression of the second ray of love wisdom. Hyvä tahto on erityisesti toisen rakkausviisaus säteen ilmennys. And is therefore an aspect of all the ashrams in that great second ray ashram, the hierarchy itself. Ja on sen tähden kaikkien ashrameiden aspekti tuossa suuressa toisen säteen ashramissa, hierarkiassa itsessään. But all goodwill work is today being galvanized also into violent activity through the dynamic energy of the first ray, expressing the will to good. Mutta kaikki hyvän tahdon työ on tänä päivänä myös voimistettu suureen aktiivisuuteen, väkivaltaisesti melkein sanoen, ensimmäisen säteen dynaamisella energialla, joka ilmentää tahtoa hyvään. So this is going behind us while we are trying to find our own place in the work. Ja tämä on meidän takanamme, mikä tapahtuu, kun pyrimme löytämään omaa paikkaamme tässä suuressa kuviossa. And very important these last years for us all the time to strengthen our international connections and trying to support the peace on earth. Ja kun yritämme löytää ja meidän tulisi vahvistaa kansainvälisiä yhteyksiämme, kun pyrimme tuomaan rauhaa maan päälle. So let us now go into the meditation. Ja nyt menemme tähän itse mietiskelyyn. Briefly breathing white light few times ja lyhykäisesti hengittäen muutaman kerran valkoista valoa, sounding om through the three lower bodies ja lausumalla om kolmen alemman kehon kautta. And now have a good position. Ja nyt pidä hyvä asento. Closing your eyes and link up with your soul and with Master DK, your friend. Nyt sulje silmät ja virittäydy ylös sieluusi ja mestari DK on ystäväsi. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center and with Master DK. Luot täten valon kolmion oman sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa.
Hold the triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä tämä kolmio vakaasti tietoisuuteesi. And see it as a solid triangle of light. Näe se täysinäisenä valon kolmiona. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa asuu sielusi ja tekee työtään. And see the lower point or apex touching the top of your head. Näe nyt, että alempi piste eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. And now through the triangle, see pouring down a stream of light. Ja nyt kolmion kärjen kautta näe laskeutuva valon virtaus. Golden in color, like a light orange. Kultaisena, ikään kuin vaalean oranssina. See it flooding your whole body ja näe sen näyttämän koko kehosi. Rest in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Lepää tässä valossa, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisemään fyysisen käyttövälineesi, jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of the Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. And now after we have reached a poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpitäen tietoisuutta vakaasti mielessämme eikä vain päässämme.
Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into the waiting field of active thought. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Se on tuo, joka leijailee 4 yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. We focus, keskittäydymme, and also we focus on our own triangle or triangles, ja keskittäydymme nyt omaan tai omiin kolmioihimme. Start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsumme nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmämme jäseniä. And we keep about 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden kutsuaksemme jäseniä joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Let us now visualize the flow of love and goodwill passing between the members of our triangle and triangles. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran kolmioittemme jäsenten välillä. We feel this energy and how it changes the square-like etheric field. Tunnemme tämän energian ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Let us visualize now the flow of spiritual light passing between the members of our triangles. Visualisoimme nyt henkisen valon virran, joka kulkee kolmioittemme jäsenten välillä. And we realize the nature of illumination. Oivallamme valaistumisen luonnon. How it brings light into the square-like etheric field. Ja kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Envision how your triangle and triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Huomioit, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Link now your triangles with the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. And we are very aware of that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Ja erittäin tietoisena olemme siitä, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalaisen kolmion kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. We know that network can be energized by the three Buddhas of activity in the times of emergency. Tiedämme, että kolmiota pystytään energisoimaan, kun maan päällä on hätätilanne kolmen aktiivisuuden Buddhan taholta. Try to have some sense of this high triangle in Shambhala. Pyri saavuttamaan jonkin asteinen yhteys ja kokemus tuosta Shambhalan suuresta kolmiosta. And especially this kind of living connection, erityisesti elävä yhteys. So we are livingly aware about the connection between our triangles and with the network of global triangles and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Olemme elävästi tietoisia yhteydestä kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. Triangle work belongs under the science of invocation. Kolmiotyöskentely kuuluu tieteeseen, kutsumiseen, invokaation tieteeseen. And that's why we are sounding the great invocation. Ja juuri sen tähden meidän tulee aina lausua tuo suuri invokaatio. Do it very consciously, visualize it and link with those great ones via the invocation. Ja visualisoi todella vahvasti mietiskellen ja myöskin linkkiydy näihin suuriin olentoihin, jossa invokaatiossa puhutaan. And now we sound the great invocation. Nyt lausumme suuren invokaation.
See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaalin verkoston kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämä todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoisella tasolla. We visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Visualisoimme ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa ja muuntain sitä kolminaiseksi. Which will then indicate the soul qualities ruling the planet, joka silloin ilmentää sielulaatujen hallitsevan planeetallamme. We attempt to see Earth as a sacred planet. Ja pyrimme näkemään maaplaneetan pyhänä planeettana. And humanity redeemed. Ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Sustain the circulation of love and light flowing through your triangles. Ja ylläpitää rakkauden ja valon virtausta kolmioittesi kautta. Dearest friends, thank you very much for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran ystävämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow we will continue with the work of preparing the return of the Christ. Ja huomenna sitten jatkamme valmistelemista Kristuksen jälleen tulolle. Thank you very much and now namaste from Finland. Kiitokset sydämellisesti kaikille ja namaste.